tässä on Ana ja Beela ja nyt harjoitellaan Bortkevichin kappaletta ja ollaan menty niin, että ollaan sieltä intervalleja bongattu, eikö niin? Ja oikea käsi soittaa Ana mitä intervalleja? Noita sekstejä. Joo, ja vasen käsi soittaa Beela Sekunteja. Joo, ja nyt tehdään niin, että soitetaan tää koraalina, niin kuin sointuina, niin että Beela soittaa vasemman käden sekunnit ja Ana soittaa sekstit. Ja ihan rauhallinen vauhti, joko. Katsotte aina, mennään kromaattinen asteikko 1 oktaavi alas ja ylös, eikö niin? Okei, mennään. Rauhallisesti vaan katsotte ja sitten ta ta ta. Käännöspaikka. Soitetaan tää uudestaan ja sitten mennään ylöspäin. Joo. Hyvä. Ja soitettaisiko nyt sitten tämä ensimmäinen sivu niin, otetaan aika rauhallinen vauhti, että Ana soittaa oikean käden ja Beela soittaa vasemman käden. Ja mennään tämmöinen vauhti kuin tittiri, si, tittiri. Aika kevyesti saa nyt soittaa. Okei, saa mennä. Hyvä. Tehdään vielä uudestaan, Jouko. Ja ihan sillä lailla kuunnelle vaan. Vielä kerran. Vaan. Miten se menee se viimeinen rivi? Lasketaanko se vielä kerran? Eli toi pikku tauko sieltä unohtuu. Okei, mennään tosta. Vielä soittaa C ja D, eikö niin? Ja sulla on D. Joo, ja mennään niin, että lasketaan yhdessä, eikö niin? Eli 1, 2, 1, tittiriisi, 1, 2, 1. Valmis nyt. 1, 2, 1, tittiriisi. 1, 2, 1. Ja nyt sama vielä. Laskekaa te. Hyvä. Kiitos.